Moipa. Ensimmäisenä haluan esitellä sulle ihan perus valkoista teepaitaa. Daniel Hechter, tää on Pariisista. Kiva on valkoinen. Puhutaan valkoinen teepaita. Ja tässä tosiaankin V-kaulus, nykyään muotia V-kaulus. Tiukka leikkaus, tässä tämmönen niin sanotusti tämmönen näin. Ja tämä teepaita kympille lähti sulle mukaan, olisitko kiinnostunut? Esim. Ajattelen, voi toki pitää talvellakin, mutta vaikka kesällä. Oot kiinnostunut? Mahtava juttu. Mä vinkkaan sen tuohon noin, niin voin katsoa sitten lopuksi vähän yhteisintaan. Tuonne noin, jeno. Ja sitten me lähdetään taas teepaidalla liikenteeseen. Täällä tämmönen Lonsdalen teepaita. Ja tää on ihan uusi. Ja koko L menisi just teille tosi mahtavasti. Ihan tämmönen perushyvä tämmönen harmaa musta paita. Ja siitä kans kympille. Olisiko kiinnostusta herralla? Olisiko tilaa vaatekaapissa kenties? Eli tästä ei ole kiinnostusta. Okei, ei tehdä silleen, että mistä et tavallaan pidä, niin voi laittaa ne tuonne sivuun sitten. Mä pistän vähän samalla muistiin tänne, että eli teepaita siis oli 10. Pieni hetki tosta. Noin, mä pistän pikkusen ylös. Noin, tästä sä et tikannu. Pannaan se tonne noin. Sitten ei laitan tästä sulle vähän paksumpaa paitaa, kun talvi on tulossa ja kylmät kelit tulevat, niin silloin pitää varautua aika paljon lämmin.
Espanjasta tuotua merkkipaitaa. Polynesia on merkki. Siinä vähän pääkalloa. Siinä vähän pääkalloa ja joka pojalta ei löydykään tämmöistä. Taas aika hyvin sopisi sulle. Ja siinä lukee, että raised by waves. Eli sehän viittaa vähän tuonne Espanjan suuntaan. Eli aallokoille kasvatettu, just näin. Ja mitäs tästä? Pitäisikö laittaa pukin kontti? Ai minkä hintainen? 15 euroa. Vähän erilainen, erikoinen, tuommoinen neulakka, että kulitsi. On hyvä. Yes. Hyvä. Laitellaan tuohon noin sulle ylös. Elikkä neule 15 euroa. Jes, sä oot oikein. Sulle kelepaa vaatteet. No jes, hyvä. Tästä me lähdetään sitten, kun puhun valkoisista kengistä. Niin tästähän meillä olisi Schlesingerin kengät. Schlesingerin kengät on tässä. Piti valkoiset. Ja tää päällinen on tämmöstä, no vähän nahkaa. Tää on koko luokkaa 45,5 nää kengät. Tosi kevyet pitää. Sileä pohja, ei välttämättä talvikengät, mutta noin syksyyn. Kesäkengät aivan mahtavat, käy farkkujen kanssa, käy suorien housujen kanssa. Ja tähän kannattaisi ehdottomasti ostaa semmonen suoja-aine. Suoja-aine maksaa se 4 euroa, mä voisin laittaa näihin kenkiin, jos oot kiinnostunut. Niin nää pidentää kengän käyttöikaa todella paljon. Naisen ja nahkalle. Tosi hyvät. Hyvät jalassa, kevyet. Mites herralle? Laitettaisiin tästä kengät 15 eurolla. Hyvä. Hyvä. Elikkä sieltä laitetaan tosta sitten kenkää. Noin 15 euroa. Loistavaa, loistavaa. Ja sitten kun ollaan tosiaankin syksyssä ollaan. Talvi tulee. Neule perusharmaa. Nätti. Merinovillaa. Tää on siis tämmönen kuin Anergient. Tää on Merinovilla neule. Tosi lämpivä, miellyttävä iho vasten. Kokoa L. Tosi pehmeä kangas. Käy juhlaan, käy arkeen. Tosi tämmönen ihoa miellyttävä. Itse tykkään tästä näin. Tää on tosi laadukas merkki, tää Anergient. Löytyy laajasta laitaan, T-paitaa, you name it. Mites siitä? Kympillä lähtis. Oisko innostusta Merinovilla paitaa pitää päällä? Pidätkö? Kuulostaa tosi hienolta. Laitellaanko tämä tuonne ylös? Loistavaa. Erikoinen valinta. Hyvä. Ja siitä laitetaan kanssa, että neule. Ja kympilähän mä sen lupasin. Jaa. Loistavaa. Ja sitten tässä on, nyt olisi kauluspaitaa sitten tarjolla. Tämmönen, tässä on vain 2 paitaa päällekkäin. Elikkä täällä on, tää on L-koko ja Lee Cooperin paitaa. Vähän semmoista spessua. Elikkä siinä on tavallaan niinkö, täällä sisällä on paita. T-paita ja sitten kauluspaita täällä sisällä. Niin laitettaisiko tämmöset sitten tulla mukaan kanssa? Kympillä. Joo. Tänään on kympin päivät. Kaikki menee kympillä melkein. Hienoa. Laitetaan tuonne, että kauluspaita 10. Kauluspaita 10 euroa. Aivan loistavaa. Ja sitten me lähdettäisiin. Lähdetään harmailla farkuilla liikenteeseen. Ja siellä on vähän tämmöset harmaat, kiva tää kangas. Eiks ookki? Näin. Ja nää farkut on koko luokkaa. 33, vyötär 34 lahe. Elikkä ne olis just sulle hyvät. Kangas antaa hyvin peris. Aika kiva.
yhteiset hyvät päällä. Nääkin myös arkeen kuin myös juhlaan. Tosi kivat. Näistä 20 euroa. Tykkäätkö harmaista farkuista? Tykkäät lempiväri? Minun myös. 20 euroa. Aivan mahtavaa. Sun kanssa on kiva tehdä kauppia. Elikkä laitetaan tonne, että farkut. Farkut 20 euroa. Mahtavaa. Ja sitten tämmöstä, sanotaanko tämmöstä stretchin päämallia. Siellä vähän tämmöstä muoti, vähän reitetty polvia. Ja kuten myös toisella, tää on nykymuotia nuorilla, pitää olla polvet vähän rikkinäiset, you know. Tässä vähän tämmöstä kapeampaa laajetta. Eli jos ei hirveen paksut jalat on, niin nää on aika pätevät housut. Nää antaa peristää kangas hyvin. Ja hyvä pestä. Ei mene ryppyyn kangas. Ja nää myös 32 myötärö, 34 laaje olisi sulle tosi nasevat. Mitä mieltä? Mitä mieltä? Ja eli saisitko tinkittyä? No hei, miltä kuulostaa 10 euroa? Stretchivarkut. Laitetaan mukaan, hyvä. Ja täältä laitetaan stretchivarkkoa kympillä mukaan. Nyt mitään kauppa käy. Hyvä, kiva, että sulle kelpaa vaatteet tämmöset vähän erikoisemmat ja ehkä vähän sitä normiakin. Mut osa on tosi semmosia niin trendikkäitä. Ja ootanko päästä näin takkeen käsiksi? Sitten tuosta voidaan ottaa noin. Tässä semmoista vähän koristeellisempaa takkia. Elikkä From Past to Present Originals. Tässä on erikoisia tämmöisiä tämmöisiä tavallaan kangasmerkkejä. Siellä on tuommoinen panteri. Tosi nastoja yksityiskohtia. Siellä on vähän niinku pilottitakioja. Ja tää on tämmöstä niinku kolitsitakin. Siellä on myös ruusu. Ja sitten on tommonen rapu. Todella hienoja yksityiskohtia. Tää näitä takkia ei montaa löydy. Hyvin spesiaali takki. Todella hienosti pidetty kuin uusi. Ja kokoa L. Mitäpä herra miettii tästä takista? Ai minkä hintainen? Tän takin hinta on 150 euroa ollut. Ja näin hyvällä pidolla. Mun on pakko pyytää tästä takista. Tää on kumminkin pestu takki. Hienot yksityiskohdat. 90. Onko liikaa? Mieti, sä oot tosi spesiaali taki. Täydellinen kunto. Täällä on taskuja. Katoppa sitä, minkä näköinen tää kangas täältä sisältä on. Tää on tämmönen. Erottuu porukasta. Tosi spessu takki. Pistetäänkö sinne? Loistava juttu. Hienoa. Tää on tuon hengarin pois, niin et tarvii hengaria kaupan tekijäiseksi. Tämä on 33-34. Eli tästä lähtis.
aivan täydellisen uusi, keltainen, erikoinen väri lasketteluun, vapaa-aikaan. Jami vaan. Tuossakin uudestaan. Tulkaa kaikki.
sosiaalisessa mediassa Triad Sokue ja Esplanari Helsingin.